Tervehdys kaikille sinne internetin syövereiden toiselle puolelle. Joo, eli tämän päivän videon aiheena on taas testissä video, jolla videolla minä testailen tuotteita, jottei sinun tarvisi testailla niitä. Eli ideana mulla näillä testissä videoilla on se, että mä valitsen tuotteita, jotka mä itse koen, että niissä olisi potentiaalia toimia, että ne olisi järkeviä ja rahanarvoisia, mutta mä saatan myös tehdä semmosia niin sanottuja heräteostoksia semmoista tuotteista, jotka ei välttämättä toimi, mutta jotka kuulostaa ihan kivalta tai jännittävältä. Ja tämän päivän testissä tuote on Crestin 3D White valkaisuliuskat. Ja näitä mä oon itse asiassa aika innolla silleen oottanut testiin, että näistä mä oon kuullut tosi paljon hyvää palautetta. Mulla ei itellä valitettavasti nytte oo sitä alkuperäispakkausta tälle, mutta se paketti sisältää tämmösiä liuskoja. Mä en muista yhtään, että montako kappaletta se oli kokonaisuudessaan, mutta niitä oli aika monta. Ja näitä olisi niinku tarkoitus käyttää 30 minuuttia päivässä. Ja ilmeisesti niin paljon tai niin monta kertaa kuin tarvii, että on itse tyytyväinen hampaiden valkaisuasteeseen siis. Eli liuskapussi, kun avataan, sisältää 2 liuskaa. Toinen liuska tulee ylähampaisiin kiinni, toinen tulee alahampaisiin kiinni. Ja tosiaan näissä liuskoissa on se hyvä puoli, että näitä pitäisi pystyä käyttämään samalla kun juo vettä, puhuu, eli tämän ei pitäisi niin kuin silleen rajoittaa samalla tavalla elämää kuin esimerkiksi nuo aikaisemmat valkaisuainelaitteet, mitä mulla on ollut, mitä mä oon testaillut ja näin poispäin. Eli kun laittaa geeliä niihin astioihin, mitkä tulee tuohon hampaita vasten, niin ei sitä pysty sitten puhumaan oikein kunnolla eikä todellakaan juomaan vettä. Että näillä pitäisi pystyä onnistuu semmonenkin. Kahvia, viiniä, tämmösiä ei saanut juua näitä käyttäessä, mutta vettä saa juua. Mut joo, laitetaan liuskat suuhun ja katsotaanpa puolen tunnin päästä uudestaan sitten. Hei, eli mulla kusi tää homma jo heti alussa. Tää vähän suhisee mulla nytten ässät ja näin poispäin. Mä en saanut tonne alas laitettua sitä toista liuskaa ollenkaan. Se jotenkin meni ihan pilalle. Niin mä nyt avaan toisen paketin ja otan täältä tämän alemman liuskan ja laitan tämän nyt sitten tohon alahampaisiin. Tosiaan mullahan ei siis oo mitenkään hirveän tummat hampaat, niin tää ei oo välttämättä mitenkään hirveen niinkö drastic change. Dramaattinen muutos. Eikä olisi varmaan ollut, vaikka olisi ollut tummemmatkin hampaat, mutta no, koska te tiedätte, että mä oon vähän perfektionisti itteni kanssa, niin mun on pakko saada ihan valkoiset hampaat. Katsotaan, että mitä näillä tekee. No niin, nyt nää on nyt niinkö paikoillaan niin kuin on opastettu. Ja tästä 30 minuuttia eteenpäin ja sitten pitäisi repiä nää pois. Ja katsotaan sitten, että miltä näyttää lopputulos. Eli nähdään 30 minuutin päästä, tai ehkä välissä, mutta nopeutettuna. Ping! No niin, eli siitä on nyt noin 30 minuuttia, kun mä laitoin nää lätkät suuhun, ja mä ehdin sillä väliin siivota imuroja ja näin poispäin, että ihan silleen toimivat, ettei tarvinnut keskittyä siihen koko ajan, että liikkuuko nää tai mitään. Tio on nyt moment of truth, eli lähdetään repimään liuskoja pois. Kyllä mä sanoisin, että lopputulos on ehkä vähän vaaleempi. Käyn vielä peseen hampaat ja katsotaan sitten uudestaan, että kun näistä jäi kuitenkin vielä vähän semmoista jotakin tuohon hampaan pinnalle. Joo, eli mä kävin nyt peseen hampaat ja kyllä mä sanoisin, että on noin vähän vaaleammat kuin aloittaessa. Eli mitä mä oon mieltä tästä tuotteesta, niin tää toimii. Ainakin omasta mielestäni. Se vaatii useamman vaalennuksen, mutta tää toimii ehkä parhaiten kaikista vaalennustuotteista, mitä mä oon käyttänyt hampaiden vaalentamiseen. Eli tälle tosi isot peukut ylös tai jotakin. Tää oli oikeasti aika hyvä tuote.
Jos sulla on mielessä joku tuote, jota sä haluaisit nähdä mun testaavan, niin laita kommenttiosioon, niin mä saatan poimia sieltä jotakin tuotteita, mitä mä haluaisin kokeilla itsekin, niin pääsis sitten tekemään niistäkin videota. Joo, eli siis tää oli kuitenkin nyt tässä. Kiitos, että olit mukana katsomassa tätä videota ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Eli moikka!